anna minulle 90 sekuntia sinun ajasta, niin minä kerron, että minkä takia EMDR-terapia on yksi tehokkaimmista menetelmistä traumojen ja vaikeiden kokemusten käsittelyyn. Se perustuu ajatukseen siitä, että meidän mieli pystyy luonnollisesti parantamaan itseään, mutta joskus erilaiset sietokyvyn ylittävät tapahtumat ikään kuin jumiuttaa sitä meidän aivojen luontaista paranemisprosessia. EMDR auttaa ikään kuin käynnistämään uudelleen sen meidän aivojen luontaisen tiedonkäsittelyn, jotta ne traumaattisetkin tapahtumat pystyy siirtymään meidän pitkäkestoiseen muistiin vähemmän häiritsevässä ja vähemmän aktiivisessa muodossa. Terapiassa käytetään silmänliikkeitä tai muita vuorotahtisia ärsykkeitä, jotka auttaa aktivoimaan aivojen molempia puoliskoja ja sitä tiedonkäsittelyä. Ja kun niitä muistoja käydään läpi, niin että vuoroin keskustellaan, huomioidaan kehon tuntemuksia ja tunteita ja vuoroin autetaan sitä aivojen prosessointia niillä silmänliikkeillä, niin ne muistot jää sinne aivoihin talteen erilaisessa muodossa ja saa usein uuden ja neutraalimman merkityksen. EMDR ei pyyhi pois menneisyyttä eikä hävitä sieltä meidän aivoista ja muistoista mitään meille tärkeää, mutta se muuttaa sitä, että millä tavalla ne muistot vaikuttaa meihin nykyhetkessä, miten helposti ne aktivoituu ja auttaa meitä elämään meidän normaalia elämää ilman, että se historia häiritsee sitä ja hallitsee meidän nykyhetkeä.